on käytössä ja nyt nähtiin, että Alfa Jalota todellakin tuplataan voimakkaasti. Ja nyt Garcia Carmelle pallo ja siitä hänen käsistään se pomppaa Taaviaron päälle, joka ottaa ensimmäisen syötökatkon tässä ottelussa. Ja korjaa Akseli Uliinille, joka toimii tässä lentopotkaa ja sinne laittaa pallon korkeana. Komea potku on kyllä Uliinilta. Alfa Jalou sen saa haltuunsa 40 jardin linjalla ja lähtee etsimään sieltä vapaata tilaa. Nyt sitä tilaa alkaa olla joka suunnalta vähän täytettynä, mutta niin vain Jalou löytää lopulta. Ja Oskari Korkeamäki näyttäisi olevan siellä taidenin paikalla oikealla tuomassa lisäblokkivoimaa. Ja sinne puolelle Suosteelle pallo pelataan ja Suoste murtautuu läpi koko Roosters puolustuksen. Komea suoritus. Tom Suoste, ensimmäinen Royals touchdown tässä ottelussa. Se oli hieno. Se on Suosteen kolmas juostu touchdown tällä kaudella. Totta, niin se on tuhoisa. Ja samalla potkaistiin lisäpistepotku. Ja se menee ohi. Joten Royals johtaa tämän ensimmäisen touchdownin jälkeen lukemin 6-0. Ja nyt aloitussyöttö epäonnistuu ja menee aina sinne maalialueelle saakka, mistä järkevästi. No, sanotaan näin, että ei ehkä niin järkevästi, koska lippua sinne lentää. Siellä virheentekopaikasta matka maalialueelle puolitetaan, niin ollaan käytännössä jaadin linjalla ensimmäinen yritys Royals-hyökkäykselle. Ja sinne on myös Martti Kaas tullut, eli niin sanottu nykyinen mörkömuodostelma. Ja Suoste jahdin linjalta ei erehdy tuon linjan takaa. Tom Suoste tekee ottelussa jo toisen touchdowninsa ja siirtää kotijoukkue Royalsin 12-0 johtoon. Muodostelma oli leveälle ja keskeltä Suoste sisään. Nyt lisäpistepotku tällä kertaa sitten Westin lapikkaista tätä muutosta tehnyt, vaan Artis Pehkomäen kautta hakee tilaa. Ja nyt ottaa Daniel Kittner komean kopin. Tämän takia hänet on Roostersiin palkattu. Tulee kerta heitolla tuonne 29 jardin linjalle. Ja tuomaristo pitää siis pelikelloa. Toivon mukaan meille antaa siihen liittyen kommentteja. Nyt laittaa Sinodinos jälleen pallon sinne Kittnerin suuntaan. Ja Kittner ottaa pallon kiinni ja päätyy aina maalialueen saakka. Roosters tulee kaventaa tilanteeksi 13-6 heti toisen puolien aluksi. Joo, siinä oli kaksi identtistä kuvioa. Pystyy vaan lujempaan puolustajia ja vähän sisälle ja vähän taakse, mutta niin, vauhti on niin kova, niin ei siinä pedesopu nähnyt eikä arvannut missä palloa. Sinodinos jälleen katselee siihen suuntaan ja laittaa pallon ilmaan ja Kittner juoksee alle ja tekee lyhyen harhautuksen siitä ja pääsee irti myös pedesumpun toisesta taklausyrityksestä, kunnes sitten lopulta Raul Kalifa ottaa roolia ja on siellä viimeisenä pelaajana, mutta siitä huolimatta Kittner päätyy heittäytyessään tuonne maalialueelle ja tuo Roostersin tasoihin. Kyllä, aivan huikea suoranopeus tällä kaverilla ja siinä on Benesuku kova paikka edessä pysyä rinnalla. Morovic perääntyy, katsoo vapaata laitahyökkääjää sieltä alakentältä ja löytääkin sieltä Roni Viinamäen, joka on jostain syystä päässyt täysin vapaaksi varjostajastaan. Siellä Aku Kattainen muun muassa. Morovic itse pallon kanssa. Häneltä löytyy jalkoja ja löytyy taas taitoa mennä myöskin sinne maalialueelle. Tämän kauden 9. juostu touchdown. Siinä oli hyvä maltti. Siinä näytti jo, että vauhti pysähtyi, mutta tarvii pari lukuaskelta ja uuden kiihdytyksen. Ja kyllä ainakin nyt tämä hyökkäysvuoro osoitti sen, että se 19-14 nyt Royals johtolukemat ja lisäpiste potkuu jälleen Kasper West. Pallo ilmaa ja haarukasta läpi ja noin 15 jardia uusiin yrityksiin. Sinodinoksen heitto löytää sieltä täysin vapaasti. Pääseen Willem Kajanderin, joka taklausyrityksestä huolimatta vie Roostersin jälleen kerran maalialueelle ja tuo ottelun tasoihin 20-20. Tämä auttaa juuri tätä, että sitten kun yhtä lähdetään tuplaamaan, niin muiden täytyy nostaa. Nyt tuo pallon kiinniottokin onnistuu komeasti ja Ulin lisäpisteessä. Ja jälleen kerran Roosters painettu hänen päältään pois.
Siellä näyttää olevan Karim Limam ja nyt haetaan Kajanderille sinne keskelle. Ja nyt se onnistuu se heitto. Jani Manderbanka jää hieman jälkeen siinä. Kiitner vasemmalla. Nyt tullaan kikköpelillä ja Kiitner laittaa sinne näppärän heiton Sino Niinokselle. Philly Special. Nyt tuli hieno peli. Paitsi jo puolustus, rangaistus ylätty maali. Kyllä, Daniel Kiitner heittää. Ja Santtu Vehkomäki sieltä käy hakemassa pallon ja puristaa itseään tuonne maalialuetta kohti. Nyt sieltä ei tuomaristolta ihan täysin selkeää merkkiä tule. No nyt vihdosta viimein sieltä Vehkomäki on aloituslinjaa korjaton ylittänyt. Kuin hai laimaa, kolme muuta laitahyökkää tuolla oikealla. Ville Hämälä niin jatkaa keskushyökkäjänä. Nyt suoraan heittopeli ja pallo laitetaan sinne syvään. Santtu Vehkomäelle, joka on jälleen. Näyttää, että hänelle pallo maistuu ja vie siellä puolustajansa, eli Karim Limam oli muun muassa yhtenä puolustajana tuossa tilanteessa, kolme puolustajan. Royalsin 20 vastaan ja lisäpisteyritys. Uli laittaa sen varmasti haarukkaan ja 20-36 on nyt siis herran high schoolista tehnyt palloa nyt tuolta Yhdysvalloista Suomen kentille ja tekee debyyttiinsä tänään. Vaatteraliigan ottelussa Royalsia vastaan. Kiitner pienellä tönäisyllä mielestäni tekee itselleen tilaa. Siltä näytti, mutta ei tuomari näitä reagoiva ollenkaan. Katsotaan hidastuksessa. Laitahyökkäjä numero 11, Santtu Vehkomäki. Kiitner sivuttaisliikkeeseen Lehtiselle pallo. Ja Lehtinen murtautuu väkisin läpi Royals puolustuksen ja tuo Rustersille 6 lisäpistettä. Puolustatteko siinä nyt heittoa hieman liikaa? Enemmän ilmeisesti. Asettelee pallon Ulinin potkaistavaksi. Ja näin Ulin varmat. Korkeamäki ja Garcia Garmea tuolla oikealla. Ja jälleen laitetaan palloa pystyyn. Siellä tavoitellaan Garcia Garmeata tuolta Oskari Toijalan takaa. Ja nyt onnistuu. Ja ei aivan maalialueelle, mutta jardin päähän siitä. Hieno taistelu kiinni, että kyllä. Siellä on fullback myös mukana muodostelemassa. Tom Suoste kaivautuu jälleen kerran maalialueelle. Tom Suoste, joka tässä ottelussa tekee nyt jo kolmannen touchdowninsa. Alfa Chalo. Morovic rullaa sinne Suosteen blokin taakse ja heittää pallon maalialueen kulmaan onnistuen. Taisi olla Oskari Korkeamäki, joka lähti taidepaikalta. Kyllä, onnistuen siinä heitossaan ja näin ollen kolmas yritys edettävä uusi 10 jaardia maalialueelle 70. Morovic, nyt ne ottaa ne omat jalat alleen ja löytää todella paljon väylää sieltä keskeltä ja löytää sieltä oikealta vielä lisätilaa ja päätyy sivurajan ulkopuolelle tuossa pyrkimään tuonne maalialueelle. Korkea heitto, joka katkaistaan. Morovic laittaa pallon ilmaan ja se on Daniel Kiitner, joka tuon syötökatkon nappaa. Kiitnerillä on kyllä mitään, he eivät enää voi silleen, että Helsinki.